Hei, mä oon Teo Kurteen, uusi ilmakemian professori. Mä tutkin siis ilmakehässä tapahtuvia kemiallisia reaktioita. Ilmakehä koostuu pääasiassa typestä, hapesta, jalokaasuargonista, vesihöyrystä ja hiilidioksidista. Nämä on kaikki sinällään kyllä tärkeitä molekyylejä, mutta juuri kemian kannalta, niin ehkä happe pois lukien, niin nämä ei ole erityisen mielenkiintoisia. Mun oma tutkimus kohdistuu etupäässä niihin yhdisteisiin, jotka ilmakehässä reagoidessaan kykenee tuottamaan tiivistymiskykyisiä höyryjä. Ja nämä höyryt, kun ne tiivistyy, ne tuottaa pienhiukkasia, ja nämä on oleellisia, koska ne toisaalta aiheuttaa ilman saastumista, mutta toisaalta ilman tällaisia pienhiukkasia ei voi syntyä pilviä eikä sadetta, koska jokaisen pilvipisaran tai sadepisaran ytimessä on tämmöinen pikkiriikkinen, ehkä noin 100 nanometrin kokoinen tiivistymisydin, joka koostuu jostain muusta kuin vedestä. Sitten muu osa siitä pisarastahan on vettä, mutta vesi ei yksinään pysty meidän ilmakehän oloissa tiivistymään. Nyt näitä tiivistymiskykyisiä yhdisteitä synnyttäviä höyryjä on ilmakehässä varsin vähän. Me puhutaan yleensä seossuhteista, eli siitä, että kuinka monta niitä on vaikka miljoonaa tai miljardia molekyyliä kohden. Näitä mun kannalta oleellisia molekyyliä on enimmilläänkin noin miljoonasosa, mutta tyypillisesti niitä on miljardisosa tai jopa 1000 miljardisosa. Tätä voi havainnollistaa vaikka tällaisella sokeripalalla. Sokeripalan tilavuus on noin 1 kuutiosenttimetri. Ja tämä on aika lailla 1 miljardisosa normaalin kokoisen luentosalin tai luokkahuoneen tilavuudesta. Eli mä tutkin sellaisia yhdisteitä, joita löytyy ilmasta suunnilleen sokeripalan verran kussakin luentosalissa. Niin kuin voi arvata, niin tällaisten yhdisteiden mittaaminen, kun niitä on niin vähän, niin on aika haastavaa. Jokaisella meistä on itse asiassa tämmöinen mukana kulkeva mittari tässä keskellä naamaa, jolla ainakin osa näistä pystyy yllättävänkin tehokkaasti mittaamaan. Yksi yhdisteluokka, mitä mä oon paljon tutkinut, mitä tämä meidän nenämittari aika hyvin havaitsee, on kasvillisuuden tuottamat monoterpeeni-nimiset hiilivedyt. Eli mulla on tässä esimerkiksi männyn oksa. Jokainen teistä tietää, miltä mänty haisee. Niin sen hajun aiheuttaa tämän näköinen molekyyli, jonka nimi on alfapineeni. Tässä nämä mustat pallot on hiiliatomeja, valkoiset pallot on vetyatomeja. Tällä alfapineenimolekyylillä on 10 hiiliatomia ja 16 vetyatomia, jotka on liittynyt toisensa tietyllä tavalla. Tässä on tämmöinen 6 hiilen ja 4 hiilen rengas ja sitten tämmöinen kaksoissidos, josta tämä molekyyli yleensä lähtee ilmakehässä reagoimaan. No sitten toisaalta esimerkiksi kuusen haju, jos mietitte miltä vaikka joulukuusi haisee, sekin on varmaan kaikille tuttu. Se on vähän monimutkaisempi kokteili. Siellä on montaa molekyyliä, muun muassa samaista alfapineenia, mutta siellä on myös tällaista deltakareeni-nimistä toista monoterpeeniä, jolla on myös 10 hiiliatomia ja 16 vetyatomia, mutta ne on pikkasen toisella tavalla sitoutuneet toisiinsa. Eli siinä, missä tämä pienimpi rengas oli alfapineenissä 4 hiilen kokoinen, niin tässä deltakareenissa tuossa noin se on 3 hiilen kokoinen. Ja tämä hiuksen hieno ero näissä rakenteissa, nämä on jopa mulle kemistinä, niin nämä on lähes identtisiä molekyylejä. Niin tämä hiuksen hieno ero näissä männyn ja kuusen hajun aiheuttavissa molekyyleissä voi sitten johtaa aika ison eroon siihen, miten ne ilmakehässä käyttäytyy. Nyt tämä ilmakehän kemia on, koska meillä on paljon sitä happea tosiaan, niin se on hapettumista. Eli tavallaan hidasta palamista. Oikeastaan ne reaktiot on aika samanlaisia kuin mitä vaikka saunan kiukaassa tapahtuu, kun siellä puu palaa. Ihan niin kuin saunan kiukaassa, niin tämän häpetuksen käynnistymiseen tarvitaan jonkinlainen kipinä. Saunassahan se on yleensä tulitikku, mikä raapastaan. Ilmakehässä se on auringonvalon seurauksena syntyvät hapettimet, joita on kourallinen, otsoni, hydroksyyliradikaali ja typpitrioksidi nyt tärkeimpinä. Nyt kun nämä männynhajun ja kuusenhajun aiheuttavat molekyylit reagoi vaikka otsonin kanssa, joka on niiden tärkein hapetin päiväsaikaan, niin ne synnyttää molemmat aika tehokkaasti näitä tiivistymiskykyisiä höyryjä. Siellä ei hirvittävän isoja eroja näiden välillä nähdä. Yöaikaan tilanne on sitten kuitenkin eri. Yöaikaan tärkein häpetin on typpitrioksidi, eli nitraattiradikaali, tämän näköinen kaveri, sininen on typpiatomi. Sitä syntyy esimerkiksi ihmisen liikenteen typpioksidipäästöjen seurauksena. Niin nyt kun tämä typpitrioksidi hyökkää näiden molekyylien kimppuun, niin sieltä tulee valtaisa ero, eli tämä männynhajumolekyyli alfapineen, niin se ei juurikaan tuota näitä tiivistymiskykyisiä pienhiukkasia synnyttäviä höyryjä tässä reaktiossa tämän typpitrioksidin kanssa, mutta sen sijaan tämä deltakareeni, eli tämä kuusenhajumolekyyli, niin tuottaa niitä todella tehokkaasti. Eli sieltä tulee vaikka esimerkiksi tämän näköisiä mötiköitä, missä näette, että tämä hiilirunko on vähän lähtenyt avautumaan, ja tähän on liittynyt uusia tämmöisiä happea sisältäviä ryhmiä, jotka tekee sitä molekyylistä tahmeampia. Ne takertuu paremmin toisiinsa ja muihin molekyyleihin ja muodostaa sitä kautta niitä hiukkasia. No tämä on sinänsä tiedetty jonkin aikaa, että näin on, että kuusi
molekyyli synnyttää tehokkaammin pienhiukkasia typpitrioksidin kanssa kuin tämä mäntymolekyyli, mutta syy tälle oli vielä muutama vuosi sitten täysin epäselvä. Me lähdettiin jäljittämään tätä ikään kuin askel askeleelta, koska nämä pitoisuudet on niin pieniä ja ne keskeiset reaktiot on niin nopeita, niin näitä on todella vaikeita suoraan mitata. Me tehtiin tämä mallintamalla supertietokoneella kvanttimekaniikan peruslainalaisuuksista lähtien. Me seurattiin sitä reaktiopolkua askel askeleelta ja yritettiin selvittää, että missä se ero tulee näiden kahden molekyylin välillä. Suunnilleen 4-5 askelta jouduttiin jäljittämään, ne käyttäytyi identtisesti siihen kohtaan, mutta sitten löydettiin se eroavaisuus, eli tämän alkuperäisen kaksoissidoksen se lähtee siinä hapetuksessa hajoamaan, mutta sen kaksoissidosen vieressä olevissa sidoksissa, niin niiden voimakkuuksissa on hiuksen hieno ero näiden kahden molekyylin välillä. Ja se selittää tämän koko eron, että miksi toinen ei juurikaan tuota hiukkasia ja toinen tuottaa tehokkaasti hiukkasia, tosiaan tässä yöaikaisessa hapetuksessa. No nyt kaikki tämä tämmöisten isojen tahmeiden monimutkaisten molekyylien syntymistä mä oon taas selostanut, niin tämä on poikkeus. Eli ihan niin kuin palaminen siellä saunan kiukaassa, niin myös ilmakehän hapetus johtaa, enimmäkseen se tuottaa hiilidioksidia ja vettä. Eli tämmöisiä pieniä, kemistille aika tylsiä molekyylejä. Eli tämä tämmöisten isojen ja tahmeiden molekyylien syntyminen niin on tosiaan poikkeus tästä säännöstä. Ja yksi asia, mitä me ollaan mun ryhmässä viime vuosina tutkittu erittäin paljon, on tällainen poikkeuksen poikkeus, missä kaksi tällaista monimutkaista hapetuksen välituotetta liittyy yhteen ja muodostaa vielä isomman ja vielä tahmeamman oikein tämmöisen supertiivistymiskykyisen molekyylin. Niin tällaisia reaktioita sinänsä tunnetaan, tällaisia niin sanottuja rekombinaatioreaktioita, niin niitä tunnetaan kyllä palamisessa, esimerkiksi noen muodostuminen liittyy siihen. Vastaavanlaisia reaktioita hyödynnetään vaikkapa muovien valmistuksessa, mutta kukaan ei oikeastaan osannut mekanismia, millä tällaiset reaktiot voisi tapahtua ilmakehän melko matalissa lämpötiloissa ja näissä miljardisosan tai alle seossuhteissa, niin niitä ei juurikaan tunnettu vielä muutama vuosi sitten. Me hakattiin melko pitkään päätä vertauskuvalliseen seinään, kun me yritettiin selvittää, että miten tällainen reaktio oikein voisi tapahtua. Ja se keskeinen oivallus liittyi siihen, että sen selittämiseen tarvitaan kvanttimekaniikan lisäksi myös suhteellisuusteoriaa, joka sallii tietynlaisen elektronin spinin, tällaisen flippaamisen, eli ylhäältä ylös, alas tai alas ylös. Koska ilman tätä niin nämä välituotteet käyttäytyy niin kuin koronarajoituksia noudattavat suomalaiset bussissa. Niitä ei niin kuin mitenkään saa lähestymään toisiaan riittävästi, että uusia sidoksia muodostuisi. Mutta sitten kun tämä suhteellisuusteorian sallima askel otetaan mukaan, niin sitten yhtäkkiä ne tunkeekin samalle paikalle ja siinä muodostuu uusia sidoksia ja näitä supertiivistyviä molekyylejä. Eli lyhyenä yhteenvetona mä tutkin siis, miten esimerkiksi männyn ja kuusen hajut aiheuttavat molekyylit muodostaa pienhiukkasia ja miten suhteellisuusteoria ja kvanttimekaniikka liittyy asiaan. Kiitos.